Mitä tapahtui? Puoli tuntia kävi sisällä, niin aurinko hävisi tuonne. Tuli tämmönen hirmuinen sumu. Usva. Joku. No, siinä oli teeriä vähän soidinmenoissa. Kahan tuossa kävelin tässä pihalla, että laskeutuuko ne tähän pihamäntyyn. Tuohon, mutta ihan matalalta lenni tästä välistä ja sitten tuonne pellolle. Niin, tämän näköistä täällä nyt sitten on. Eli sitä lunta tuli. Eikä meinannut. Se aloitti silloin perjantaina iltapäivällä ja työnti ihan kunnolla sinne lauantai. Aamu 8-9 ja sitten koko tuon lauantaipäivän eilisen hipsutteli semmoista hiljasta tahtia lisää. Lämpiää se. Että kyllä se näyttää jo tuonne ensi viikolle, niin tänään vissiin tämmönen. Onko se vähän plussan puolen ensi yönä pikkupakkasta, mutta sitten näyttää jo lämpenevää. Se on taas hirmuiset loskakelit. Se on nähdä, miten tuo raktorin osa tuolta. Kyllähän se varmaan, kun tässä ei tamppaantunut lunta ole. Me en ovat puita tehdä, me en osallistu isommalti siihen puun tekoon. Niin. Kippeenä taas. Mutta saisi ajettuun tuonne ja on mennyt sinä kahdata, että lähtee kaikki pelaamaan. Sahaa pyörimään velmiä, tulla molemmat vissiin. Tai se isäkin tullua. Siinä ei nyt ole ketjuja valaamitissa, mutta ei se muuta, jos sen saa vaan tuonne ajettuun tuohon kulettimen alle. Eiköhän tuo mene. Tuo yhden kärjellisen yrittäisivät tänne tehdä toimiin. Kommeet. Kahdellahan kohan tänne ruppee tulemaan. Läkkeen. Nousu sen, mutta ei se kyllä helposti tullut. Se olisi yhtään tamppaantunut, niin ei sillä kyllä tee mitään ilman ketjuja. Nyt saadaan mennä se ainakin tuonne asemmin. Ja niin, lumeet pois ja massikka on jo käynnissä. Jaahas, lähdetään kahtamaan vähän lähempää. Uunte kova. Tää ne veljekset siellä turroa. Tuo vaneeri tuon. Joo, ne tekee puoli metristä nyt, niin se tullaankin vähän nopeammin. Thank you.
Asta näissä pienemmissä tuo terä ylemmäs, kyllä on hirveästi tuota silppua. Joku 10 senttiseen asti saa pitää vaan puoliksi. Onne ahkeria. Thank you.
siellä. Se jää sinne alle. Se on tuolla välissä jo. Kyllä käy pomma. Mitä? En mieti, että täyteenhän se kärri pitää saada. Mahtuuks ne eteen vielä? Vai kääntyykö tuo kuletin vielä johonkin? Kääntyykö tuo kuletin? Katsotaan mitä turaukki turroo. Turaukilla on oma projekti, me ei vähän sitä kohta autan tossa. Grilliä vähän tossa. Hieno se, että hifistellä tuunaa. Teki pyykkikonneen rummusta tuon grillin ja sitä vähän hitsailla kohta. Onnistuuko? Onnistuu. On niin pituisia nuo kepit, että sinne joutuu vähän säveltämään, mutta se on nyt tuossa korkeudessa, mikä se on. Niin. Sitten nuo haunoita haluat nostaa pois noita tappia ja sitten painoa ihan tuonne alas, jos sitä tarvii. Niin. Lämmönluojana. Mm. Ja ritillä voi pistää tuohon suoraan tuon pielikkiin. Mutta... Mm. Niin kuin eihän nuo tapit tuu millään kiinni, niin on ihan nostettu. Ei toi vielä ala hitsaus ihan. No ei ihan tähän miten tämmösen. Joo. Pistää sen tapin tuohon ja sitten vähän takkua noita tuohon. Sitten tulee ihan. Joo. Ei oo vielä makkarat valmiita. Siellä on Mirri maistelemassa. Tero toi pääsiäisi ottaa ruohoja vai ohraa vai mitään tuohon kissalle syötäväksi. Maistuu Mirrille ainakin. Sitten siivotaan sitä vihreitä oksennusta tuosta vaaleilta matolta.
Mikä tuolla on lattialla? Siellä on jo yksi juurinen revitty pois. Oho. Kyllähän on aika monen kasaa kärrissä. Varsinaisia turraajia. Ihan hyvin onnistu. Piti vähän siirtetty kärryä. Tää silloin ihmeteltiin alussa, että tää kuljetinta, kun tää liikkuu niin hitaasti. Tää selviteltiin, oliko siinä jotta vikkaa tai onko vikkaa. Saatin palaksillekin, niin sanoi, että tää hydraulimoottori on sen verran hitaampi tilavuudeltaan. Että jos sen haluaisi nopeammin liikkumaan, niin silloin pitäisi laittaa pienempi tilavuuksinen moottori, niin se pyörisi kovempaa. Ja tässä mallissa ei ole tämän kuljettimen nopeussäätöä. Ihan hyvin sillä pärjää, kun tuon oikeaan kohtaan sijoittaa tuon kärryn. Joo, niitä tehdään nyt tarpeen mukaan noita puita, että meillä ei ole tarkoitus tehdä tuota koko kassaa, jos ei tarvii nyt tänä keväänä. Et se on tuo kärrillinen ja sitten vielä yksi, en tiedä jos se sen jälkeen, tuon jälkeen. Kahtoo sitten mitä jos siihen jääp, niin seuraavan kevään se ei enää mene miksikään siihen. Niin motolla tehty rankaan. Hän rikkoo sen verran hyvin se motorulla tuon kuoren tuosta koivusta, niin sain ihan hyvin sen herran kevyessä. Kokemusta on. Se rupeaa nyt olemaan kyllä aika täynnä. Kärri! Thank you.
Joo, nuo purut mä otankin talteen. Onko se täynnä? Sille ettei jää ennenkaan vaijaksi jää. Pari puuta vielä. Pitää käydä jätesäkki hakemassa ja ottaa nuo purut tuosta talteen. Nyt olette muuten massikan kyyvissä. Oletteko ollut ennen? Olette varmaan muuten, mutta turauko ajamina eteen. Puut on tehty ja tältä päivältä jo koneet johonkin parkkiin. Ei, se on tuo sähköjohto. Ajoo vaan kohan se, jos minä ajan sitä yli. Jos se ei ajo. Se on kyllä tässä lumeen päällä. Hetkinen, mahtuuko sitä? En kyllä nyt tiiä. Tää on aika leveä kuljetus nyt. Autotallin kulumat ja lumilingot ja isse tässä jarrutuskussa. Asuuko se lumilingo? Oli hyvää päivää. Ei oo oikein meikäläinen tottunut tämmösen rakvaattorilla ajaa. Sitten esitän toivomuksen, että tämä pelto ei upota. Heitetään tästä pikkuinen kunniakierros. Joo, tää on valmetin jälkeen kyllä. Sanoisinko, että jonkun verran erilainen. Varmaan jos tällä enemmän ajaa sitä tottus, mutta heitaan tää tuo. Onko se vielä pellolla? Katsotaan vähän. Ja tuossa. Tuo. Oho. Rauha alas. Mistä tää sammu? Tuosta.
Semmonen reissu se. On se tuolla Terolle, kun on tuo autokyytikeleipun. Se lähtee juoksemalla. Nyt on nimittäin semmonen operaatio tässä eessä, että pitäis saa turaukko ulos täältä massikasta. Voi olla parempi, että mien tätä kuvaa. Se ei voi olla näytettävä kerekki. Akrobatiiski. Ai, miten se jalan laita? Ei ollut muuten helppo. Tää on tää Fergusonin koppi on niin pieni, että ei tähän mahtu sitä laatikko. No. Olokuu tuossa. No muuten kun me verran. Katsotaan tässä vähän ajan päästä tätä valmettia johonkin. No nyt on otettu taas varmaan 100 000 tauko tänne. Joo. Nytten sitten olisiko teillä hyviä ideoita, mihin laitetaan valametti tuon puukuorman kanssa. Tänne pihaan myö ei tuu sitä. Ei tuo pihaa. Vähän näyttää siltä, että ei myöskään lähetä tuonne sitä viemään tuonne roskakatoksen viereen. Ilma hukkuu hankkeeseen. Ilma ehtii ilmiselvästi. Kakka paikka. Kakka paikka. Mihin voisi tortun pyörättää? Tuota. No, tuo on nyt tampattu sen verran hyvin tuo pihati, että ei ole mitään puhuettakaan tuota painavaa kuormaa tuonne ylämäkkeen. No vähän ruppee sulamaan, niin se hautautuu tähän. Mutta ei meillä nyt varmaan ole vaihtoehtoja, kun otetaan vähän eteenpäin. Heti kun tuo tie sullaa sen verran, että se tavoittaa johonkin muuhun kuin lummeen tuo takapyörän. Siinä on vielä sekin, kun tää painaa ihan jonkun verran tää kuorma ja tää pelto ei oo jäässä. Se lähinnä varmaan tuo lumi avittaa siinä kantamaan. Tän tänne kiintuu ikkunakin. Tää varmaan ehkä ensi viikolla, jos nää lumet häviää, niin lähtee matkalle tämä kuorma.
Ei se varmaan auta, kun jättää tähän. Päätös on tehty. Se saa olla siinä. Emme lähde urheilemaan tuohon tielle, kun siinä on nyt autoja ajanut. Meneekö varmasti jommalla kummalla puolella luiskassa tuo kärriaraktori? Vanha tämmönen, aika kulunut, kovettunut PKT-rengas. Ei se kovin hyvin pie. Ilma. Mitä? Ilma. Mitä? Ilma. Onko vähän märkää jo? Tassut kastuu. Onko märkää? Ilma. Kohta lähdetään sisään. Jos laitan tää nyt jonkinnäköisen solomu. Sua nyt huulata siinä. Joo, tähän tullaakin just kärmän tämä rakonen. Kun nuo katkoo tuosta pois nuo aluspuut, saa perotettua kesäksi kärin tuon. Hieno homma. Nyt Ilma lähetä siis. Lähetä sisään. Me kiitän kaikkia puuntiossa mukana olleita ja turhaukkia ja velmiehiä. Ja miehän nyt sinne on hirveästi ollut, kun hän siirteli raktoria. Jotain turhaisin pikkasen. Ja tietenkin kannustusjouko teille siellä. Nyt sunnuntaipäivä. Leppo saa viettua. Mitähän se kello on? Onko se jotain yksi? Onko se ollut yksi? Niin, kahdellahan taas ensi viikolla, miten hommat eteen. Tässä nyt on vähän kaiken näköistä menossa. Surua. Ukin pois menon johdosta. Mutta se on semmoista. Teillä joka tapauksessa nyt oikein hyvää loppusuntaa ja viikonlopun jatkoa ja etukäteen jo ensi viikkoa. Niin kahdellaan tuossa. Ää kun morjesta.